10-vuotiaana isoveljen jalanjäljissä lähdin sitten tuonne juniorijoukkueeseen ja innostuin jääkiekosta. Ja siitä se sitten innostus lähti ja pelattiin paljon pihapelejä ja ulkojäällä. Ja se oli niinku ihan selvästi se ykköslaji, mitä tykkäsin pelata. Ja kovan pelaamisen ja treenaamisen tuloksena sitten päädyin ammattilaiseksi 18-vuotiaana. Ja sitä hommaa nyt 20 vuotta saanut tässä tehdä. Ja ehkä ihmisenä muokannut sitten niinku elämäntapoja ja tavallaan niinku nähnyt paljon maailmaa ja saanut hirveästi irti siitä, että kun on saanut olla ammattiurheilija, niin sitä kautta se lähti liikenteeseen. Niin kyllä, se paljon paineita ja elämä on tosi hektistä, että tuhannet ihmiset seuraa, että monta kertaa viikosta mikä se työpanos on ja miten se menee, että kyllähän se niinku pääkopalle on varsinkin tosi kova homma välillä ja sit itse on niinku yrittänyt sitä purkaa niin paljon käynyt luonnossa liikkumassa välipäivinä ja siellä se unohtaa sen tavallaan ammatin hektisyyden ja se luonto aina siellä kuitenkin läsnä ja se odottaa siellä, että se ei niinku lähde minnekään. Että se on tietyllä tapaa niinku henkireikä itselle, että se on kuitenkin vaan se yksi pieni kumilätkä, mikä määrittää aika paljon elämää, että se on hyvä aina välillä muistaa sitten ja se tuolla luonnossa aina monesti tulee mieleen, että hetkinen, tässä on kaikkea muutakin ja täällä on niinku oikeasti tässä asiat hyviä. Joskus vaikka pelit meneekin huonommin, niin se on sitten tietyllä tapaa aika hyvä maraton. Niin, no siis siinä on niin monta eri fiilistä hyvää aina, että kun reissuun pääset luontoon lähtemään kalaa tai metäistysreissuun, niin se on aika hieno niin fiilis suunnitella se ja se innostus tulee siitä ja sit sä lähet sinne ja aluksi on semmonen vähän saattaa ollakin vaan kiireen tuntu, kun oot innossa menossa jonnekin ja sitten sit kun sä oot siellä, niin sit sä taas rupeat hirveästi rauhoittumaan ja tulee semmoista luontaista väsymystä ja ulkoilma tietenkin tekee jo siinä oma elementti se, että sitä rauhoittuu ja sit sitä oikeesti aina huomaa, kun siellä on siellä ulkona ja luonnossa, että siellä on niinku kiireetön olo. Sulla ei ajatukset, ne ei mene samalla nopeudella, mitä ne menee esimerkiksi, kun sä pelaat tuossa ja teet töitä. Että ne vaan yksinkertaisesti niinku jotakin elimissä tapahtuu, se rupeaa niinku rauhoittua se pääkoppa ja on niinku hyvä olla. Että ei ole semmoista stressiä, ei ole kiire mihinkään. Niin se on jännä huomata, miten se joka kerta niinku toimii samalla tavalla. Itelle varsinkin se, että jos sä niinku koko ajan oot sinne jääkiekkoelämässä kiinni ja sulla ei ole mitään muuta, niin se sitten tekee niinku on paljon kärttyisempi ja paljon niinku semmonen, että niinku kaipais tai niinku rupeaa vähän kyllästymään siihen jääkiekkoon myös sen takia, kun se on pelkästään sitä, niin sit tekee sitä muustakin elämässä semmoisen vähän niinku ahistavamman, niin kyllä se vaatii, että ainakin kerran viikossa jonnekin päästä vähintään, että ja mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä tavallaan niinku enemmän osaa arvottaa ja haluaa sinne viedä. Kyllä mä olen nyt sanonut, että oot loppuelämän jääkiekon parissa vai luonnon parissa, niin kyllä mä valitsin luonnon. Että se on ihan täys fakta, että kyllähän niinku, se on mulle varmasti tärkeämpi ja tulee koko loppuelämän olo ja maa, niin se on mulle aina ollut tosi tärkeä. Että jääkiekko on niinku tavallaan muokannut ja se on ollut mun ammatti. Mutta sitten taas niinku, missä se mun sydän ja veri on, niin se on sitten taas luonto. Että kyllä mä pidän sitä luontoa itselleni tärkeimpänä asiana. Mutta sen hyvin on pystynyt yhdistämään, että kuitenkin kiekkoilla on ihan hyvät kesälomat, niin kesäisin pääsee paljon ja sitten on iltapäiviä vapaata, kun on pelkkä treenipäivä, niin iltapäivisin pääsee sitten ulos ja sunnuntait on vapaata. Se on vähän harmi, tietenkin viikonloppuisin pelataan paljon ja hirmu vähän on niinku viikonloppuja vapaata, että pääsee. Sitten sunnuntaisin aina tulee käytyä varsinkin ulkoilemassa. Joskus keskiviikkoisin, jos on tiistaisin pelejä, niin keskiviikot ja sunnuntait tälleen kauden aikana. Se on ollut ihan pienestä asti. Kaikki kesät vietettiin mökillä ja niin paljon vapaa-aikaa kuin mahdollista, niin oltiin kalassa tai luonnossa. Ja meillä oli semmoinen pieni venekki, niin kierreltiin kesäisin järvellä sillä saaria ja sitten oltiin pitkiäkin reissuja siellä. Ja se oli niin koko ajan olit luonnossa ja se vaan on varmasti ihan sieltä niin kuin lapsuudesta tullut ja jäänyt sitten. Ja sitten siellä on tajunnut, kun on ulkomailla ja keskustossa, missä ei ole luontoa lähellä vaikka, että kuinka paljon sitä oikeasti kaipaa ja kuinka paljon niin kuin hyvää se tekee. Niin siinä tuli ehkä itselle se heräys, että hetkinen, että tämähän on niin kuin valtava juttu omassa elämässä, kuinka paljon se luonto kuitenkin määrittää sitä.
Siis Suomi on niin kuin aivan kädessä, siis jos mietitään, että mitkä vesistöt, mitkä metsät, kuinka niin kuin vapaata täällä on liikkua. Et sehän saat niin kuin joka miehen oikeudella liikkua periaatteessa missä vaan, joka on niin kuin harvinaista. Ja siis se on ihan uskomaton, kun se aina kun tulee Suomeen vaikka jostakin, tai niin kuin näitä lentokoneista, kun sä katsot Suomeen, että kuinka paljon täällä on metsää ja kuinka paljon täällä on luonto, niin se on niin kuin, se on hyvin harvinaista. Ja sitten sä saat niin kuin, vaikka kalastus, niin sä saat periaatteessa 40 € kalastusluvalla kalastaa ihan joka kolmessa Suomessa, mikä ei niin kuin todellakaan ole maailmalla niin kuin yleistä, että se on tosi harvinaista. Että onhan tää niin kuin, täältä löytyy vähän niin kuin kaikkea, että se on ihan selvästi menee kyllä Suomi niin kuin kärkeen, kuinka niin kuin monipuolinen tämä on. No se poika on 8 nyt, se suuttuu mulle, jos mä lähden itseksen pilkille, että se ei pääse mukaan, että sillä on koulupäivät. Se on sillä, että se on kyllä nähnyt minun innostuksen ja aika hyvin ottanut se itselleen, että ollaan päästy jo ruvettu kiertämään, että viime kesänä oltiin jo viikko Lapissa sen kanssa, että se on niinku ottanut selkeästi sen. Tyttö on vielä 4, että käytimme jo sorsamme täällä senkin kanssa tänä syksynä, että sieltä se pikkuhiljaa, mutta otan mukaan niitä ja tietenkin sen puitteissa, mitä aina jaksavat olla ja sitten sille hauskan mukaan, että ei väkisi olla siellä liian pitkiä aikoja, mutta ihan semmoiset saaressa telttailut ja kalastukset ja luonto, ihan vain kun käyt kävelyllä niiden kanssa luonnossa, niin ihan pieniä asioita, niin siitä se on lähtenyt ja siitä se sitten kasvaa koko ajan. Niin, no siis kyllähän mä niinku tosi innolla odotan sitä, että mulla on vaikka kun ura loppuu, niin sitähän mulla on joka aamu sääsillä. Mä näen sen aikamoisena mahdollisuutena, että sit mulla on oikeasti vielä aikaa ja virtaa niinku kiertää ja olla, että kyllä mä veikkaan, että mä suurimman osan uran jälkeistä elämästä vietän luonnossa. Jos mä vaikka rupean jotakin töitä tekemään, niin se liittyy sitten todennäköisesti niinku luontoon. Että sen aika näyttää, mutta kyllä mä luulen, että se luontoharrastus, niin se on hyvin aktiivista tuossa parin vuoden päästä, kun loppuu ura. Niin, siis onhan täällä, just miettii vaikka savolaisena, että asut Kallaveden rannalla ja pääset omalta laiturilta, niin pääset kalastamaan siihen Kallaveteen ja sä saat siitä kuhia ja ahvenia ja haukia, mitä sitten koko kesä ja syksykin tuossa ollaan syöty ja 20 kilsa ajat autolla, niin mulla on sorsametsästyspaikka, mistä saadaan sorsia ja syyä sitä ja kuinka monessa maassa tuommoinen on mahdollista ja tälle niin kuin omia metsiä, mitä hoidetaan ja pidetään, että sieltä tulee polttopuut ja myyvän puuta ja että niin kuin, kuinka monimuotoista se on, vaikka täälläkin niin Savossa, niin ihan pienellä alueella sä pystyt harrastamaan niin kuin aivan kaikkea ja niin kuin ihan maailmalle verrattuna, niin ei niin kuin esimerkiksi kalan kokoja, niin eihän niin semmoisia kakaa ole missään, että yli 10 kiloisia haukia ja isoja kuhia ja yli kiloisia ahvenia niin kuin ihan kotijärvestä, että onhan se niin kuin ihan uskomatonta, mitkä puitteet meillä on, ihan pelkästään jo tässä niin kuin kotiseudulla. Se on aina vähän semmoinen aha-elämys, kun sä heräät aikaisin kesällä tai ihan milloin vaan. Sitten kun se auringon nousu, lähdet tekemään luontoa jotakin, niin silloin on kyllä semmoinen, kun se luonto herää ja sitten se on niin seesteinen hetki. Niin siihen ei kyllästy koskaan. Että vaikka se olisi minkälainen tilanne elämässä, kun sen hetken kun sä elät aina, niin se eheyttää kovasti. Ja se on semmoinen, että sen vuoksi on valmis heräämään aina. Vaikka kesälläkin sitten se 3.30 kello soi, mutta sä niin elät sen ja oot vaikka jossain Koskenrannassa, niin jos ei ole joku kokeilu, niin kannattaa kokeilla. Sillä saa aika paljon mielenterveyttä parannettua jo sillä hetkellä.